Keskiajan Eurooppa. Ritarien linnat hallitsivat Euroopan maisemaa monin paikoin 1200-luvulta lähtien. Ritarit nauttivat etuoikeuksia toisin kuin heidän maitaan viljelevät talonpojat. Linnojen ympärille alkoi kasvaa kaupunkeja. Kauppamiehet kulkivat paikakunnalta toiselle varsin huonoja teitä pitkin. Pyhiinvaeltajat taittoivat pitkiä taipaleita pyhille paikoille. Elämä oli kovaa. Sota, nälkä ja rutto olivat uhkana alituiseen. Kaupunkimarkkinat. Keskiajan elämä. Magna Carta. Magna Carta, 20. pykälä. Vähäpätöisestä rikoksesta sakotettakoon vapaata miestä vain rikoksen vakavuuden mukaan, törkeästä rikoksesta vastaavasti, mutta niin, että häneltä ei riistetä hänen elinkeinoaan. Samoin säästettäköön kauppialta hänen kauppatavaransa ja maamieltä hänen tilanpitonsa välineet, jos he joutuvat kuninkaallisen oikeusistuimen armoille. Näitä sakkoja määrättäköön vain seutukunnan hyvämaineisten miesten valallisella tuomiolla. 39. pykälä. Ketään ei ole lupa pidättää tai vangita, riistää hänen oikeuksiaan tai omaisuuttaan, julistaa lainsuojattomaksi tai ajaa maanpakoon, eikä riistää hänen arvoaan millään muullakaan tavoin. Emme liioin käy voimatoimia häntä vastaan tai lähetä muita puolestamme paitsi hänen vertaistensa langettaman laillisen tuomion tai maan lain nojalla. Espanjan inkvisitio. Granada. Alun alkuaan Pohjois-Afrikasta levittäytyneiden islamilaisten maurien viimeinen tukialue Espanjassa antautui 1492 Aragonian Ferdinandille ja Kastilian Isabellalle. Se päätti Espanjan Reconquistan takaisin valtauksen. Hallitsijat tahtoivat maansa täysin kristityksi, joten he perustivat sitä puhdistamaan Espanjan inkvisiition. Kuningaskunnassa ei ollut sijaa muslimeille eikä juutalaisille. Espanjan Reconquista. Ristiretket. Paavi Urbanus II kehotti vuonna 1095 kaikkia Euroopan kristittyjä kukistamaan asein Turkin muslimit ja valloittamaan Palestiinan pyhän Jerusalemin. Samana vuonna suuri sotajoukko lähti ensimmäiselle ristiretkelle. Moni ristiretkeläinen kuoli vaarallisella matkalla Euroopasta Lähi-itään. Hengissä selvinneet valloittivat Jerusalemin 1099. Vuosina 1099-1250 tehtiin vielä 6 ristiretkeä, jotka kaikki olivat tuloksettomia. Ristiretkeläiset pääsivät kunniakkaasti sisälle kaupunkiin puolen päivän aikaan Dies Veneriksenä, kunnian päivänä, jona Kristus sovitti ristillä koko maailman. Torvien rytmittämässä hurjassa melskeessä he hyökkäsivät pelotta huutaen: Jumala auttakoon! Siinä samassa he pystyttivät muurin lipun. Pakanat, jotka aiemmin olivat uhkuneet rohkeutta, kauhistuivat ja alkoivat silmittömästi paeta pitkin kaupungin kapeita katuja. Mitä vimmatummin he pakenivat, sitä vimmatummin heitä ajettiin takaa. Matka Jerusalemiin. Ristiretkien vaikutus. Luuttu.
Konstantinopolin valloitus. Bysantin kristitty valtakunta oli romahtamaisillaan 1400-luvulla. Turkkilaiset ottomaanimuslimit olivat edenneet jo pääkaupungin Konstantinopolin porteille. Lähes 2 kuukauden piirityksen jälkeen kaupunki antautui 1453 janitsaareille, sulttaani Mohammed II:n sotilaille. 1000-vuotinen kristitty kaupunki sai nimen Istanbul ja siitä tuli muslimikulttuurin keskus. Bysantin rappio. Satavuotinen sota. Englannin kuningas Edward III julisti 1337 sodan Ranskan kuninkaalle Philip VI:lle ja vaati Ranskan kruunua. Sota kesti 116 vuotta piirityksineen, suurine taisteluineen ja pitkine rauhankausineen. Aluksi englantilaiset menestyivät ja voittivat taistelut Crécyssä, Poitiersissä ja Agincourtissa. Lopulta Jeanne d'Arc innosti ranskalaiset karkottamaan hyökkääjät 1453. Sodan kulku. Pitkä jousi. Pitkän jousen ampuja veti jousensa jänteen leukaan asti, tähtäsi huolellisesti ja laukaisi. Nuori lensi huimaa vauhtia kohti maalia. Se pystyi lävistämään haarniskan yli 180 metrin etäisyydeltä. Pitkä jousi oli myös nopea virittää uudestaan. Jousimies piti nuolet maassa edessään. Hän saattoi ampua jopa 12 nuolta minuutissa. Keskiajan Eurooppa. Mongolien valtakunta. Mongolit olivat Keski-Aasian arojen paimentolaisia. Heidän johtajakseen tuli 1200-luvun alussa Tsingis Kaani, joka yhdisti heidät häikäilemättömäksi sotajoukoksi. Saman vuosisadan loppuun mennessä mongolit hallitsivat historian suurinta maamahtia. Mongolien valloitukset. Mongolien valtakunta oli maailmanhistorian suurin maanmahti. Vuonna 1294 siihen kuului osia Kiinasta, Persiasta ja Venäjästä. Se ulottui yli 8000 kilometrin päähän Tyyneltä mereltä idässä, Mustalle merelle lännessä. Tsingis Kaani kokosi soturinsa Karakorumiin ja johti heidät hyökkäykseen Pohjois-Kiinaan vuonna 1211. Mongolit valloittivat Pekingin 1218. Mongolivallan ensimmäinen laajennusvaihe oli päättynyt. Persian ja Keski-Aasian muslimivaltiot mongolit valloittivat vuonna 1224. Mongolien valtakunta ulottui lännessä aina Etelä-Venäjän Kaukasukselle asti. 150 000 mongolisoturia hyökkäsi Venäjälle talvella 1237. Se on Venäjän historiassa ainoa onnistunut talvihyökkäys. Kiova kukistui vuonna 1240. Sitten mongolit ryöstelivät Puolaa ja Unkaria, mutta eivät kyenneet tunkeutumaan lännemmäksi. Egyptin mamelukkisoturit tuottivat mongoleille ensimmäisen tappion Ain Jalutissa 1260.
Mongolit eivät kuitenkaan lannistuneet, vaan valloittivat Kiinan eteläosat vuoteen 1279 mennessä. Vuonna 1294 mongolivaltakunta oli kasvanut laajimmilleen. Kublai Khanin hovi. Mongolien elämää. Jurtta. Jurtta oli nopea koota ja helppo purkaa, joten se sopi mainiosti mongolien paimentolaiselämään. Jurtan runko tehtiin puusäleistä, joilla ympäröitiin läpimitaltaan noin 6 metrin kehä. Katon kehyspuihin jätettiin savuaukko. Kehikko katettiin eläinten nahoilla tai paksuilla huopamatoilla, jotka sidottiin köysillä paikoilleen. Huopapeitteet koristeltiin usein kirjaviksi ja rasvattiin, jolloin ne pitivät hyvin tuulta ja sadetta. Samuraiden Japani. Sotapäälliköt eli shogunit ottivat 1100-luvulla Japanissa vallan Fushivaara-suvun hovipoliitikoilta. Shogunit hallitsivat mahtavien ja usein keskenään kilpailevien lääninherrojen avulla, joilla oli omat samurai-ritareista kootut armeijansa. Samurait noudattivat ankaraa soturisääntöä, niin sanottua bushidoa, joka edellytti ehdotonta uskollisuutta lääninherralle. Kotielämä. Samurain miekka. Kaikki soturit ovat kuolleet, makaavat nummikentällä. Miekat vieressään, mustat jouset kädessään. Heidän jäsenensä revittiin, mutta heidän sydämiään ei lannistettu. He olivat enemmän kuin urhoollisia. Järkähtämättömiä viimeiseen saakka, heitä ei kukistettu. Heidän ruumiinsa viillettiin, mutta heidän sielunsa muuttuivat kuolemattomiksi. Henkien johtajat, kuolleiden sankarit. Khmerien valtakunta. Kambodžan Khmerien valtakunta hallitsi lähes koko Kaakkois-Aasiaa 800-luvulta 1300-luvulle. Khmer-hallitsijat olivat hindukuninkaita, joita palvottiin jumalina. He rakennuttivat suuria temppelihautoja. Angkor oli heidän pääkaupunkinsa. Khmerit kehittivät kastelujärjestelmiä, jotta pelloilta saatiin runsaat riisisadot. Ming-Kiina. Vuonna 1368 kapinallisten johtaja Tai Tzu kukisti Kiinan viimeisen mongolikeisarin ja perusti Ming, loistava dynastian. Tai Tzun jälkeläisillä ja seuraajilla oli enemmän valtaa kuin Kiinan edellisillä keisareilla, mutta he viettivät suojattua elämää Beijingin kielletyssä kaupungissa kaukana tavallisen kansan elämästä. Virkamiehet, mandariinit, johtivat Ming-Kiinan kukoistavaa maanviljelyä, kauppaa ja kulttuuria. Elämä Ming-Kiinassa.
Cheng Heen löytöretket. Cheng He lähti Nanjingista laivueella, jossa oli yli 20 000 miestä. Hän purjehti ensin etelään Vietnamiin ja sieltä edelleen Indonesiaan. Cheng ylitti Intian valtameren ja saapui Ceyloniin, nykyisen Sri Lankaan, josta hän jatkoi Intian rannikkoa pitkin Persianlahdelle ja kävi Hormusissa. Cheng purjehti aina Afrikan itärannikolle Malindiin saakka. Palatessaan hän toi sieltä mukanaan elävän kirahvin. Vasta noin 100 vuotta myöhemmin eurooppalaiset merenkulkijat uskaltautuivat samanlaisille meriretkille. Mongolien valta. Malin valtakunta. Malin voimakas kauppamahti syntyi Länsi-Afrikkaan 1200-luvun alussa. Malin mansa, kuningas, oli muslimi. Myös moni malilainen kääntyi islaminuskoon. Pääkaupungista Timbuktusta tuli islamin tieteen ja kaupan keskus. Karavaanit kuljettivat Saharan poikki kultaa, kolapähkinöitä ja orjia. Ne palasivat Timbuktuun kupari, kangas, taateli, silkki ja suolalastein. Afrikan kauppa. Mansa Musa käy Mekassa. Mansa Musa lähti Malista pohjoiseen Ualatan kautta. Hänen karavaanissaan oli 60 000 ihmistä ja 80 kuormakamelia, joista jokainen kuljetti 150 kiloa kultaa. Saharan poikki kulkiessaan karavaani levähti Tuatin keitaassa. Mansa Musa taivalsi Afrikan pohjoisrannikkoa pitkin Kairoon, missä hän oli sulttaanin vieraana. Sieltä pyhinvaeltajat jatkoivat Punaisen meren rannikkoa myötäillen Mekkaan. Mansa Musa jakoi lahjoja niin avokätisesti, että saavuttuaan paluumatkalla Kairoon hän oli jo antanut pois kaiken kultansa. Beninin valtakunta. Beninin valtakunta kukoisti Länsi-Afrikan rannikon vehmaissa metsissä 1400-1800-luvuilla. Beniniläisiä hallitsi Ouba, kuningas, joka asui puisessa palatsissa. Beniniläiset olivat taitavia käsityöläisiä, jotka tekivät hienoja pronssipatsaita sekä puu- ja norsunluuveistoksia. Benin rikastui 1400-luvulla kangas-, norsunluu- ja pronssikaupoilla. Parisataa vuotta myöhemmin beniniläiset myivät orjia eurooppalaisille. Beninin kuninkaat. Beninin pronssit. Beninin kuvanveistäjät tekivät pronssista luonnollisen näköisiä kuvia ihmisistä ja eläimistä. Niillä koristettiin Beninin kuninkaiden palatseja ja pyhäköitä. Beninin kuninkaat valvoivat tarkasti pronssiveistosten valmistusta, joten niiden taiteellinen taso säilyi korkeana. Suur-Zimbabwe. Itä-Afrikan etelän pölyisillä pensaikkomailla kohoavat Suur-Zimbabwen paksut kiviraunioit. Kaupunkia rakennettiin 1000-luvulta aina 1400-luvulle saakka Shona-kansan uskonnolliseksi ja kaupan keskukseksi. Suur-Zimbabwen asukkaat kävivät kauppaa etupäässä kankailla, helmillä, miekoilla, norsunluulla, kilpikonnan kuorilla ja orjilla Afrikan itärannikkoa purjehtivien arabien kanssa. Arvokkain kauppatavara oli kuitenkin Zimbabwen tuottoisien kaivosten kulta. Malin valtakunta. Pueblo-kansa. Anasashit asuivat Pohjois-Amerikan lounaisosien vuoristoisissa erämaissa. Vuosina 1050-1300 jälkeen Kristuksen he rakensivat monikerroksisia talokyliä, eli puebloja. Joissain puebloissa oli yli 200 huonetta.
Anasashi-miehet toimittivat juhlamenoja maanalaisissa kammioissa, eli kiivoissa. Anasashit viljelivät maata ja olivat taitavia käsityöläisiä. Heidän jälkeläisensä ovat Arizonan ja New Mexicon Pueblo-intiaaneja. Pueblo-elämä. Aztekit. Aztekeiksi kutsuttu kiertelevä kansa asettui nykyiseen Meksikoon 1200-luvulla. Aztekki-soturit kukistivat monia naapurikansoja. Parissa vuosisadassa he saivat haltuunsa laajan valtakunnan, rakensivat suuria kaupunkeja ja tekivät kauniita veistoksia. Aztekkien valtakunta romahti 1521, kun espanjalaiset tunkeutuivat Meksikoon. Aztekkien uskonto. Aztekkien elämä. Aztekkien kirjoitus. Aina ennen syntymää, avioliittoa tai matkaa aztekkipapit ennustivat juhlamenokalenterin avulla, tuottiko päivä onnea, epäonnea vai ei kumpaakaan. Kukin kalenterin 260 päivästä oli nimetty eläimen, kasvin tai jonkin luonnonilmiön mukaan. Inkat. Inka-valtakunta kukoisti 1400- ja 1500-luvulla. Sitä hallitsi keisari ja sen pääkaupunkina oli Cusco Andien vuoristossa. Erinomainen tiestö yhdisti valtakunnan. Inkat pystyivätkin hallitsemaan yli 10 miljoonaista kansaa, etupäässä kukistettuja naapuriheimoja. Valtakunta oli mahtinsa huipulla, kun espanjalaiset saapuivat 1532. Inkojen kultaa ja hopeaa himoitessaan espanjalaiset konkistadorit, valloittajat hävittivät hetkessä koko kulttuurin. Kuninkaan tiet. Inkojen elämä. Pueblo.